No niin, katsotaan vähän sunnuntaipäivän ratoksi näitä maksuja ja korvauksia, mitä kaikkea on joutunut tässä vuosien saatossa makselemaan ja paljonko on vielä maksusta. Se on tämmöinen nivaska, missä puhutaan näistä korvauksista. Eli minähän halusin lapsiani suojella tupakansavulta ja tuntematon ihminen, kun lapsiani kuletteli ja lapset olivat kertoneet, että he ovat altistuneet tupakansavulle siellä autossa sisällä ja henkilö ei usein aikaisemminkaan, kun hänet oli tavattu, niin halunnut esitellä itseään eikä halunnut kertoa nimeä, ja kolmannella kerrallahan minä sitten kysyin häneltä sitä nimeä, ja kun hän sitten siinä paikan päällä sitä tupakansavua puhalteli naamaan, niin sitten häntä toruin siitä, ja siitähän on sitten lähtenyt tämä projekti etenemään, ja sen lisäksi sitten asiaa on käsitelty käräjäoikeudessa ja hovioikeudessa, ja siitä tuli ensimmäisestä tupakkaroppelemakierroksesta. Sain hakea valituslupaa korkeammalta oikeudelta, joka sitten evättiin. No sitten alkoi toinen tupakkaroppeleman kierros. Sain siitä samasta aiheesta uudelleen tuomion, kun olin kertonut, mistä löytyy lapset ja aikuiset keskustelupalstalla. Kertonut siellä, mistä löytyy minun saman sisältöinen video, jonka joku toinen henkilö oli sinne omalle kanavalle uppinut. Siitä sain uuden tuomion, se käsiteltiin käräjäoikeudessa ja hovioikeudessa, ja hovioikeudesta annettiin taas lupa valitusluvalle hakemiseksi korkeimmasta oikeudesta, ja sitä on tässä odoteltu nyt parisen vuotta, että se tupakkaroppeleman toinen kierros on tässä vielä tulossa jossain kohtaa päätökseen. Se ei ole vielä päättynyt ennen kuin tulee korkeammalta oikeudelta tiedonanto. No sitten tämä Särkänniemen juttu, kun minä vein lapseni Särkänniemeen ja meillä oli siellä hauskaa. Se oli yksi parhaimmista päivistä, kun oltiin siellä ja olin tosiaan odottanut, että nuorempi poika kasvaa 120 senttiseksi, että päästään sinne kaikkiin laitteisiin, ettei tarvitse toisen jäädä ulkopuolelle. No sitten äiti kehitti tästä, mikä on ihan, mä en ikinä myönnä hakanneeni pahoinpitelleeni lapsia, vaan se on, perustuu täysin äitin valehteluun. Alle 12-vuotiaita lapsia, kun on kuulusteltu sitten, mitä siellä isän luona tapahtuu, voitte mennä katsomaan lastenhuoneen turpakärejän demon, ja videoita löytyy Särkänniemestä sieltä Google Plusasta. Siitä on tullut tuomio käräjäoikeudessa, hovioikeudessa, ja hovioikeuden antama päätös hakea valituslupaa korkeimmasta oikeudesta on vireillä. Siitä odottamme päätöstä sitten aikanaan, että miten siinä käy. Nyt katsotaan näitä maksuja, mitä näistä on tullut. Eli täällä on 2009 yksityiselämää loukkaavan tiedon levittämisestä tuomio 60 päiväsakkoa. 6 euroa tekee yhteensä 360 euroa. Sitten on asianajathan tästä tienaa vastapuolen asianajan palkkio 600 euroa. Arvonlisävero on siitä siihen 132 euroa, eli yhteensä 732 euroa, mikä jää valtion vahingoksi. Sitten asianomistajalle, eli lasten äidille, päivärahaa 16 euroa, matkakuluja 94,90 euroa, työnansion menetystä 58 euroa, yhteensä 69 euroa. Sitten vastuus toiselle asianomistajalle, tälle auton kuljettajalle, jonka nimikin sitten vihdoin jo selvisi, kun siellä oikeutta on istuttu. 94,90 euroa, matkakuluja ja päivärahaa ja ansion menetystä 58 euroa, eli 169,77 euroa. Ja valtiolle minun on korvattava 339,54 euroa. Sitten näitä kärsimyskorvauksia 500 euroa tälle autonkuljettajalle. Oikeudenkäyntikuluja 207,50 euroa. Valtiolle korvattavaa oikeusaputoimistolle 112,50 euroa. Ja sitten tällä lasten äidille kärsimyksestä 1000 euroa korkoineen, oikeudenkäyntikuluja 207,50 euroa.
kontaktia. Näitähän riittää. Se oli 2009. Niitähän käytiin sitten syömässä. Sitten on päätös tästä mikäs täällä on 55 € Suomen valtiolle, oikeusaputoimistolle 90 € ja valtion varoista asianajajalle 200 €, 44 € valtion korvattavaksi. Kyllä näitä riittää. Sitten mikäs vuosi se tämä on tässä. Täällä puhutaan tällaisista Suomista kuin 450 €, pääkäsittelystä 100 €, arvonlisäveroa 126 € 50 senttiä, eli 676 € 50 senttiä 2011 vuodelta Turun hovioikeudesta, eli nämä tuli siihen päälle. Nämä on sitä ensimmäistä tupakkaprobleeman maksuja. Sitten täällä on näitä maksuja tullut 492 € 97 senttiä. Ei ole rahaa. Lähdetty vankilaan näitä syömään. Oltu siellä 2 vankeutta 26 päivää. Syödään 480 €. Ja sitten oli, tämähän oli kahdessa osassa, eli tämä 480 € plus 360 € tekee yhteensä 46 päivää, josta onneksi Kangasalan kristillisdemokraatit sitten maksoivat sen osuuden, eli istuttavaa oli sakkoja syödään siellä 26 päivää. Täällä on sitten näitä rangaistuslaskelmia, kun sieltä vapautuu, niin saa kuitin siitä. Onko kuvausaikaa paljon? Jaha, vielä on vajaa 3 minuuttia. Nyt on sitten Keski-Suomen ulosottovirasto täällä. Kuitti maksusta ulosottomiehelle 2013 530 €, löytyi tommonen lappu. Joo, se 530 €. Sitten täällä on joku tämmönen pieni Keski-Suomen ulosottovirasto, 43 € 10 senttiä. Näidenkin pikkusummien korvaamisessa, kun ne vedetään tuolta ulosotosta, niin kyllä siitä saadaan korkoja sitten valtiolle. Sitten täällä on joulukuussa 2013 1375 € 58 senttiä. Tämä on maksettu. Sitten täällä löytyy oikeudenkäyntikuluja 1018 € 44 senttiä. Ja 138 € 38 senttiä 2012 maksuja ulosoton papereita. Sitten tuli tämmönen lappu. Täällä on vahingonkorvasta 2010 ja 2011. Vahingonkorvasta 2000 €, vahingonkorvasta 500 €, oikeudenkäyntikulut 70 €, oikeudenkäyntikulut 70 €. Ja maksettu joulukuussa, vielä kun on kuvausaikaa, maksettu joulukuussa 3432. Siitä voitte nähdä. 3432 € 42 senttiä on maksettu. Ja hommahan jatkuu. Sitten on, noin laitettiin taas uusi 10-minuuttinen aikaa, maksukehoitus. Tämä on maksettu helmikuussa
871 euroa maksettu. Tämä on sitten näitä Särkänniemen reissuja, kun minä olin poikieni kanssa Särkänniemessä. Ja nyt on sitten, mitä minulla on vielä maksettavaa Särkänniemen reissusta. On täällä. Täällä on 480 euroa. 366 euroa 70 senttiä. Sitten löytyy maksamatonta 1385 euroa. Ja yhden laskun, tämän 471 euron laskun, sitä minä olen lähtenyt tässä makseskelemaan ja olen tehnyt sopimuksen tuo oikeusrekisterikeskuksen kanssa, että maksan 50 euroa kuukaudessa näitä laskuja. Ja minä olen laskenut, että kun minä tämän yhden 800 euroa, tästä nyt tekee. Niin viimeinen erä tästä 800 eurosta on maksettavana. Tässä on 20 erämaksua. Päättyy 2015. 2015 päättyy viimeinen maksuerä tästä. Eli kun minä olen 47 vuotias, niin mä oon maksanut tuon 479 euron, mutta sitten sen lisäksi mullahan on täällä maksussa vielä nämä 1300, mitäs tästä tulee, 1600, 1700, 2200 euroa, noin 2200 euroa, niin on vielä maksettavaa, eli hyvin todennäköistä on, että tässä lähdetään vielä tuonne vankilaan syömään näitä sakkoja. Siltä ajaltahan ei saa sitten perustoimeentulotukea ja muuta, että mahtaa jäädä nämä kaikki yhtiövastikkeet ja muukin maksamatta. Että tällaiseen tilanteeseen ihminen joutuu, kun hän haluaa suojella alaikäisiä lapsia tupakansavulta ja hänen naamaansa puhalletaan sitä tupakansavua, eikä oikeus edes halua katsella näitä videoita. Ja samoin on tämän Särkänniemen tapauksen kanssa, eli oikeus ei tähän päivään ne mennessä ole halunnut nähdä oikeita tapahtumia Särkänniemestä, vaan oikeus haluaa ainoastaan kuulla äidin levittämiä valheita sieltä Särkänniemestä. Ja viimeinen, siis lapsethan sai ensimmäisen kerran turpiin siinä, että kun äiti valehtelee, pistää lapset vielä valehtelemaan näistä asioista. Lapset, jotka ei oikeasti tiedä yhtään mitään. Ja sitten toisen kerran lapset sai pahasti turpiin, kun isältä vietiin kaikki rahat. Kohta viedään omaisuuskin. Iskä lähtee tästä vankilaan syömään näitä. Mutta ehkä noin tuommoisen 10 vuoden kuluttua, kun lapset on sitten jo täysi-ikäisiä, niin siinä vaiheessa voi sitten isäkin kysellä lapsilta, että miten se oikeasti meni se tilanne. Nythän äiti sen estää, isä ei pääse yhteyteen lapsiinsa, kun ei ole varaa minnekään matkustella tässä. Niin siinä vaiheessa, kun lapset on täysi-ikäisiä ja heitä aletaan kysellä, niin mä luulen, että he on vähän samaa mieltä minun kanssa, että ei heitä ole niin kuin koskaan missään vaiheessa lyöty heille väkivaltaa. Mä näen päivittäin kirkossa, kun siellä lapsia retutetaan samalla tavalla kuin minä halusin bussissa, ettei siellä kukaan loukkaannut, niin minäpä joudunkin tästä saan tuhansien eurojen sakkoja ja vankeutta ja saa vankilassa niitä syödä. Ja eipä muuten anneta sen jälkeen mahdollisuutta olla yhteydessä lapsiin. Ei ole puhelinnumeroita. Ainut kontakti on nämä videot, minkä välityksellä isä pääsee tänä päivänä olemaan yhteydessä lapsiinsa tällaisessa tilanteessa. Ei ole paljonkaan edistytty 70-luvulta. Isällä oli ihan sama kohtalo, eli
Eipä saanut lapsiaan tavata, kuunneltiin vaan äitiä oikeudessa. Eli nyt kun te olette vähän seurannut tätä mun kanavaa, niin voitteko oikeasti sanoa ihmiset, että oikeus on toteutunut tässä kohtaa? Varsinkin kun ottaa huomioon sen, että minä yritin koko sinä aikana, kun isäni oli elossa, olisin halunnut, että olisin saanut näyttää lapseni ja isäni olisi tutustunut lapsenlapsiinsa. Enpä tuossa onnistunut. En koko sen 10 vuoden ajan, kun oli se mahdollisuus, kun isä oli vielä elossa, en onnistunut saamaan sitä tilannetta aikaan, että isäni olisi nähnyt minun lapseni. Mutta oikeushan toki ottaa huomioon sen, että kun lasten äidillä on joku serkkutytön tai serkun joku lakkiaiset tai tällaiset, niin kyllähän toki isän tapaamisajoista voidaan toki nipistää ne tunnit pois. Onhan niin tärkeitä tapaamisia. Että tämä on tämä tilanne, mikä meillä Suomessa tänä päivänä vallitsee näissä lasten huoltajuuskiistoissa. Isän ääntä ei kuunnella. Isän todistusmateriaalia ei haluta nähdä oikeudessa. Isä ei saa esittää omille lapsille edes kysymyksiä, vaikka se olisi ollut ihan lakisääteinen oikeus isälle. Isän Särkänniemen videoita ei katsella. Että tällaista tämä Suomessa on edelleenkin tänäkin päivänä yrittää miehen saada tavata omia lapsia. Että kyllä mä olen nyt aika hyvin osannut näyttää tämän tilanteen, että mikä tämä totuus Suomessa todellakin vallitsee. Ei siihen riitä, että on koulussa käynyt hyvin, on opiskellut tietoliikennetyötekniikoksi, osaa tehdä oman tietokoneen, osaa käyttää näitä medioita, tämän päivän medioita, välittää tietoa tätä kautta. Edelleenkin vain on syrjäytyneet, että täällä ei saa töitä, jo 21 vuoteen ihminen ei saa töitä. Et siellä vaan noita talvivaaroja rakennellaan ihan samaan malliin kuin noita valkojakin ennen aikoihin. Ja tämmöiset Kai-Erik Relanderit pääsee Suomessa juhlimaan, mitkä ostaa Saksasta ilmatilaa 57 miljardilla. Silloin elettiin markkoaikoja. Et ei ole oikeastaan niinku hirveän paljon tässä vuosien saatossa niin kuin systeemit muuttunut. Että se oli ihan sama juttu silloin 70-luvulla isäni kanssa, että ei hänen lausuntojaan paljon, niin kuin, niillä ei ollut paljon painoarvoa siellä oikeudessa. Että. Mutta kaikki, jotka on samalla tavalla joudutte kokemaan tämän oikeuden, suomalaisen oikeuden tai oikeudettomuuden tuolla oikeuslaitoksissa, niin suosittelen näiden videoiden tekemistä tänne, että koko maailma saa nähdä tämän Suomen tilanteen, mikä tämä on. Et en mä yhtään epäile, että noissa Venäjän puheissa olisi, ettei ne ihan katteettomia ole näiden lapsikaappausasioiden osalta, kun tätä on omin silmin nähnyt, tätä todellista tilannetta, mikä tämä Suomessa tänä päivänä vallitsee.